vaihe sulla. Vantaalla väliradalla treenit tänään. Minkä takia ollaan väliradalla tänään? Ei riitä vauhti isolle radalle vielä. No nyt kuulostaa aika pahalta. Nyt kuulostaa pahalta. Tässä ollaan EM:ien lähdössä ja vauhti ei riitä isolle radalle. Voit sä Katja kuvaa vähän videoa tällä puhelimella? Kuvaat tälleen sivuttaa. Laitetaan YouTubeen video. Kun sä harjoittelet piikin. Joo. Sulla on videokin siitä. Niin. Se missä tulee se kiihdytys ja sit nopeasti istuu ja vedolemaan. Joo. Niin samalla periaatteella. 10 minuuttia. Se on vähän helpompi. Moro Josa. Tulit se hommi? Vai ajan? No, ei kun töissähän minä. Okei. Hyvänen aika, tuli vaan kattoo kun ratanmuutosta tekevät. Okei, ne alkaa nyt muuttaa rataa. Joo, nyt ne rupee, niin mä annoin sille vaan vähän ohjeet tolle. Paansa. Eikä kun Eki oli antanut eri alle 40. Ollaan reenit saatu vedetty. Siellä on Joonas pyöränpesu. Onneksi täällä Vantaalla hyvät pesupaikat, jos voi pestä reenien jälkeen. Ja ahkera Joonas. Tosiaan tänään ajettiin väliradalla, joka saattaa kuulostaa vähän tyhmältä tai ajatella pikkurataa isolla pyörällä. Mutta tällä hetkellä parasta mahdollista treeniä. Isoradalla oli tosi paljon lammikoita ja kuravellia. Tultiin tähän pienelle radalle ja niin kuin näette, niin tuli ihan hyvä spori. Pääsee kehittämään.